Suomi ei voi olla koko maailman sosiaalitoimisto. Kun omakin väki kärsii terveydenhuollon puutteesta ja, ja työstä ja, ja vähän joka asiasta, niin tänne ei pidä rahtaa vieraita kansoja mielin määrin tänne Pohjoisnavalle. Esimerkiksi lähi pakolaiset sopisivat paljon paremmin Saudi-Arabiaan, koska siellä on työvoimapulaa. Ja se on islamilainen maa. Että mä ihmettelen tätä touhua, että kun islamilaiset sanovat, että tai koranissa sanotaan näin, että kristityt ovat koiria. Mutta ko kovin tuntuu koirien ruoka, ruokamaistavan ja päivärahat, vaikka onkin koirien päivärahaa, se kyllä kelpaa. Mutta, mutta sanotaan näin, että ei se ole tyhmä, joka pyytää, vaan se kun antaa.